Tervetuloa Ukot kokkaa syyskeittiön pariin. Tänään me tehdään ripsejä ja me tehdään ne vaikeammalla tavalla eli tuossa ihan avotulella. Jotkut tykkää esivalmistaa ripsit uunissa tai keittää ripsit, mutta meidän mielestä se on parempaa ilman mitään esivalmisteluja. Eli me on tuossa pidetty tulia noin 1,5 tuntia, että saadaan hiillos. Ja nyt grillataan pieniä puita sinne aina välillä lisäteen. Ja ripseistähän otettiin kalvo pois, tai muutenhan kastike ei imeydy sinne lihaan siltä puolella, millä se kalvo on, jos ei sitä ota pois. Eli nyt laitetaan lihat tirisemään. Ja sitten voidellaan ne meidän oma tekemällä kastikkeella. Noin jokaiseen. Lihat voidellaan tällä meidän kastilla ja kokit voidellaan sitten tässä samalla ihan sisäisesti nauttien oluella. Ja ohjeenhan tähän kastikkeeseen löydät meidän blogista ja linkkihän ohjeeseen löytyy videon kuvauksesta. Ja nyt ekalla kerralla käännetään nämä ripsit. Ja sitten jatkossa niin ripsejä käännellään noin vartin välein ja aina silloin tuohon päälle sivellään kastia. Ja nyt on pari tuntia noita, eli 2 tuntia, niin käännelty ja voideltu ripsejä ja nyt ne rupeaa olemaan sen näköisiä, että voidaan lähteä syömään. Eli ei muuta kuin nähdään taas ensi kerralla. Moro moro!